No niin, kiitos oikein paljon, kun minä olen saanut tulla tänne kertomaan näistä Kuopion Rouvasväen yhdistyksen hankkeista. Tässä on niin kuin yhdistetty kaksi hanketta. Toinen on tämmöinen nuorten oma Kuopio ja toinen on sitten tällainen pallohaltuun hanke. Ja niitä molempia yhdistää se, että ne on näitä kakehankkeita myöskin. Me on saatu rahoitusta siihen Kuopion kaupungilta. Ja sitten myöskin ELY-keskukselta sitä kautta. Meillä on tietysti omaa hankerahoitusta ja sitten meidän yhteistyökumppani. Toisessa tapauksessa se oli Kuopion kaupungin markkinointi ja toisessa tapauksessa sitten jalkapalloseura KUPS. Ja nyt nämä kaksi hanketta on yhdistetty tämmöiseksi kuvioksi, jota me nyt kutsutaan sitten Happy D-nimellä. Ja tämä D tulee tietysti tuosta design-sanasta, kun näissä meidän hankkeissa semmoinen nimittävä tekijä on se, että nuoret opiskelee ja tekee työtä muotoilijoiden kanssa. Et Rouvasväen-yhdistyksellähän on käsityö ja sitten myyttemmin muotoilu, semmoisia tärkeitä osa-alueita. Ja no niin, tässä meidän lähtökohta on siis, että meillä on näitä nuoria, jotka on niin sanottuja NEET-nuoria, not in education nor employment, eivät ole oikein löytäneet paikkaa maailmassa. No sitten tässä meidän mallissa on oleellista se, että me tehdään tämmöistä niin kuin yritysyhteistyötä. Ja sitten kolmantena elementtinä nyt tähän on tiivistetty se, että me toivotaan, että erilaiset rahoittajat ja organisaatiot, jotka tekee näiden niin sanottujen NEET-nuorten kanssa työtä, niin voisivat löytää myös sitten taiteen ja muotoilun ja käsityön mahdollisuudet edes auttaa näitä nuoria. No sitten me ollaan tässä tämä KUKKA, tämä Rouvasväen-yhdistys, joka tavallaan sitten yhdistää ja on solmukohtana näille kaikille toimijoille. Ja sitten tuosta nyt sitten lyhkäisesti kerron, että mitenkä me nyt sitten eteenpäin mennään. Ei se nyt. No niin, nyt on tuonne slaidi. Joo. Eli tosiaan noita niin sanottuja NEET-nuoria on Suomessa tilastoitu noin 70 000, joilla ei ole tämmöistä mielekästä työtä, tekemistä. Ehkä he ovat elämässään tehneet vähän vääriä valintoja. Koulutuspaikkaa ei ole eikä työtä ole. Ja siitä seuraa tämmöinen näkymättömyys, että he eivät ole enää osa tätä meidän yhteiskuntaa niin näkyvästi kuin pitäisi olla. No sitten toisena toimijana meillä on näitä yrityksiä, jotka, tämä on vähän niin kuin vahinko, että näin kävi, että me saatiin tätä yritysyhteistyötä ja sitten se oli niin hyvää, että ollaan sitten sillä tiellä jatkettu. Et ensi alkuun meillä oli näitä yrityksiä mukana lähinnä niin kuin materiaalin tuottajina, että me saatiin heiltä ilmaiseksi jotain ylijäämämateriaaleja ja näin poispäin. Mutta sitten huomattiin, että itse asiassa siellä on paljon semmoista työtä, mitä nämä nuoret voisivat tehdä. Ja niinpä me on nyt sitten fokusoitu tähän, että me tehdään aina näissä meidän hankkeissa joku yritysyhteistyö. Ja se on aito, oikea asiakasprojekti, mitä nämä nuoret tekee. Se ei ole työpaja, vaan se on ihan oikea asiakastyö. Ja mitä me nyt sitten toivotaan, että tämän mallin mukana tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin sitten päätöksentekijät, jotka näitä nuoria vielä enemmässä määrin auttaa ja rahoittaa, niin voisivat löytää taiteen ja kulttuurin ja muotoilun ja muut alueet sitten tässä työssä. Ja mitä sitten käytännössä tapahtuu, kun meillä on nämä kolme toimia, meillä on ne nuoret, meillä on se yritys ja sitten me, ja meillä työskentelee ammattimuotoilijat näiden nuorten kanssa. Ja sitten kun on tällä yrityksellä joku asiakasprojekti, niin kuin se nyt esimerkiksi siinä pallohaltuun KUPSin tapauksessa oli, niin heillä oli semmoinen haaste ja ongelma, että
että siellä käy paljon lapsia siellä jalkapalloottelussa ja siellä käy myös naisia siellä jalkapalloottelussa, mutta ei tarpeeksi. Ja ne vähätkin, jotka siellä käy, niin niillä ei oikein ole sitten mitään tekemistä, kun ne lapset varsinkaan ei niiden isiensä kanssa jaksa sitä koko jalkapalloottelua katsoa siellä penkissä. Että miten siellä olisi lapsille jotain tekemistä. Ja myöskin naisille, mutta sitä me ei kyetty siinä hankkeessa nyt hirmu hyvin ratkaisemaan. Mutta se lasten osuus kyllä. Eli sitten tulee nämä muotoilijat, nuoret ja sitten aina useimmiten tarvitaan myös jotain ulkopuolista asiantuntijuutta, jota meillä ei itsellä ole. Ja sitten se ostetaan se palvelu. On se nyt sitten kaavoitusarkkitehti tai kuka ikinä, niin hänen palveluaan sitten siihen, että nämä nuoret oppii työskentelemään ammatti-ihmisten kanssa. Ammattimuotoilijoiden, ammatti-ihmisten kanssa ja sille yritykselle he joutuu esittelemään sitä työtä aina aika ajoin, että missä he menee, niin kuin muissakin tämmöisissä asiakasprojekteissa. Ja sitten asiakas sanoo, että no tuo ei ole hyvin ja tätä pitäisi vielä hioa ja näin päin pois. Ja sitten sitä ruvetaan muokkaamaan. No, tämä ammattilaisten kanssa työskenteleminen on yksi tärkeä asia, mutta sitten tietysti niin kuin aina tämmöisissä taiteen tekemisen projekteissa on, niin se valtavan voimannuttavaa ja iloa tuottavaa ja suuria elämyksiähän siinä. Ja sitten tämä näiden nuorten kohtaaminen ja yhdessä työskenteleminen on tärkeää. Joo. No sitten, mitä nämä nuoret tästä meidän HappyD-mallista hyötyy, niin no, se on tärkein tavoite, että he sitoutuu siihen. Ja se on meidän suurin haaste myöskin, että me saadaan heidät sitoutumaan siihen työhön ja että he kantaa vastuuta. Ja siinä minä uskaltaisin väittää, että koska tämä on nyt ihan oikea, aito asiakastyö ja projekti, niin se, niin kuin, siitä tulee se tunnelma, että he alkaa kantamaan sitä vastuuta. Ja he tekee sen oman osansa. Ja tietysti se tuo rytmiä elämään. Ja siinä he oppii paljon uusia taitoja niin kuin muotoilusta, erilaisista ammateista. Ja se tuo sitä elämän hallintaa meidän kokemuksen mukaan. Nyt täytyy sanoa, että tämä ei ole mikään suuri otos, vaan kaksi hanketta on nyt, mistä puhutaan. Mutta tämä on niin kuin se yhteenveto niistä. Ja nuoret tietysti sitten, niin me on huomattu, että monet sellaiset nuoret, jotka meidän hankkeessa on, niin ne ei esimerkiksi ole tiennyt olevan olemassakaan mitään taiteeseen liittyviä ammatteja, saatikka muotoilijoiden ammattia, tämmöisiä asioita, jotka heille avautuu ihan uusi maailma sitä kautta. Ja me tiedetään, että jotkut näistä meidän nuorista on sitten hakeutuneet kulttuurialalle opiskelemaan, koska se sopii monille näistä nuorista hirmu hyvin. No, mitäs nämä yritykset sitten hyötyy, koska heillähän ei makseta siitä. Päinvastoin he oikeastaan joutuu maksamaan meille monella tavalla, ei paljoa, mutta kuitenkin sitä hankerahoitusta vähän ja sitten tämmöisiä materiaaliasioita, niin kyllä se on yritykselle tietysti tämmöinen yhteiskunnallinen asia, että he voi osoittaa, että he työskentelee tämmöisten nuorten kanssa. Ja parhaimmillaan sieltä oikeasti tulee hyvin tämmöisiä raikkaita ja uusia ideoita, miten nämä nuoret ratkaisee asioita. Ja tämä on pikkusen kaukaa haettu, mutta kyllä tämä niin tietysti tavoitteena on, että se myös työllistäisi näitä nuoria tai ainakin muita ihmisiä sitten lisää. Ja tosiaan näille päätöksentekijöille sitten, niin on uudenlainen, että ollaan teidän kaikkien kanssa varmaan yksi pieni osa sitten viemässä tätä kulttuuritaiteen muotoilun mahtavia mahdollisuuksia sitten työskennellä näiden nuorten kanssa ja auttaa heitä ja edistää heitä, heidän elämäänsä parantaa. Ja sitten mulla taitaa olla vielä, meni väärän suuntaan, no niin, samaa kuvaa lyhennettynä ja sitten me ollaan täällä näissä hyödyissä ja näiden meidän kahden hankkeen perusteella niin on kyllä
onnistuttu tosi hyvin. Vaikka itse nyt kehunkin, eikä se kehu ole niin kuin meille, vaan että on ihanaa nähdä, että niille nuorille on ollut paljon apua ja hyötyä. Näin lyhykäisyydessä. Kiitoksia. Olisiko teillä kysymyksiä? No niin, montako nuorta? Siinä ensimmäisessä hankkeessa, siinä nuorten omaa Kuopiossa, niin kyllä ne on niin kuin kymmeniä nuoria, että olikohan siellä päätösjuhlassa meillä 40 nuorta tai jotain, että ne on ihan tosi isoja joukkoja. Ja pallohaltuun hankkeessa ei ollut ihan niin paljon, koska siellä oli maahanmuuttajanuoria, maahanmuuttajanuorten valmistava luokka, jossa oli 16 oppilasta, mutta kaikki eivät olleet koko aikaa. Ja sitten oli ihan tavallisen peruskoulun oppilaita sitten semmoinen toistakymmentä, että kyllä siinäkin niin kuin käytännössä koko ajan semmoinen reilut 20 nuorta pyöri. Mutta tähän maahanmuuttajanuorten kanssa työskentelyyn, niin siinä on kyllä kieltämättä aika paljon haasteita, että niin kuin sai heidät sitoutettua ja sai heidät mukaan. Ja siinä pitää niin kuin luottaa, niin kuin saada näiden myös vanhempien luottamus. Et mehän toimitaan oikeasti sille, että me heidänkin kanssa, että me niin kuin haettiin heidät kotoa autolla ja tuo syötettiin ja juotettiin ja vietiin takaisin kotiin, että sit piti niin kuin tehdä näin ihan käestä pitää. Eli miten nuoret tavoitettiin? Hyvä kysymys, koska se on haastavaa, mutta näiden tämmöisten yhdistysten kautta, mitä on Tukevaa ja Vamosta. Ja siinä nuorten omaa Kuopiossa ne nuoret tuli noiden niin kuin nuorisotilojen kautta. Eikä sekään ollut helppoa, että se alku on kovaa hommaa, että sitä pitää hirveästi tehdä sitä työtä, että saa tosiaan niiden nuorten luottamuksen, mutta että kyllä ne tämmöisiä niin kuin on jo olemassa olevia organisaatioita, joiden kautta sitten saa kontaktin niihin nuoriin tavalla tai toisella. Kiitos.